oikein vielä tulee toimeen. Että se saattaa jotain. Joku heinä voi olla, että kelpaa. Mutta niin kuin minä äsken sitä yritin tässä, tarjosin näitä pieniä heiniä, ei se ollut kiinnostunut. Tai sitten se ei tykännyt minusta vaan. Niin, ehkä se inhoaa sinua. No, niin. Mistä tietää? Ei, kyllä sen pitäisi tietää, että minä olisin voinut tallata päälle. Niin. Mutta kun minä en tallannut, minä jäin juttelemaan sen kanssa. Kyllä sen pitäisi tietää, että nyt jos jossain on semmoinen oikein hyvä apilapuska, niin sinne sen voi laittaa. Tuossa? Niin kun tästä mönkiä lähetään. Niin jäi. Niin Niin jäi jotain. tuolta ihan tonne tien varteen. Tai sitten toinen on, ei pelkkä apila, vaan täällä kun on näitä kuivaneita lehtiä. Nää on sille herkku. Jos se pannaan tuonne, niin sit kun se tulee tielle, niin unto ajaa kumminkin mönkiä läyliin. Piskä, hei nopeasti haen toi mönkiä ja yli. Joo, vasta puolet matkassa. Eihän miten mitään mielellä tuosta. Aikoin huomat sanoa, että ottakaa jotkut mukit mukaan. Jos kävelty tuonne, niin siinä olisi mansikoita hirveästi. Niin.